No Niklas syntyi erittäin vaikeasti vammaisena ja vaatii jatkuvaa huolenpitoa. Eli jompikumpi meistä vanhemmista on hänen kanssaan 24 tuntia vuorokaudessa. Nyt kun ollaan erottu, Niklas on mun luona aina kun on mahdollista. Aika usein tulee myös yllättäviä sairaalareissuja tai vastaavia. Työpaikalla tosi moni yleensä kysyy. Mä oon yrittänyt aina olla avoin työnantajaa kohtaan, työkavereita ja muita kohtaan, miten Niklaksen menee. Ihan alusta asti työnantajan suhtautuminen asiaan on ollut se, että poika ja kaikki muut asiat ekaksi ja sitten työt. Yrityksen toiminnassa on aina mukana tietyt realiteetit, mutta siinä täytyy olla myös tiettyä joustoa. Se tarkoittaa sitä, että me voidaan keskustella näistä asioista hyvinkin avoimesti työntekijän kanssa, plus sitten myös se, että tarvittaessa niin joustot aina puolisun toisin. Ennakointi tietyllä tapaa auttaa näissä asioissa. Ei meistä ole kukaan supermies tai robotti, jota voi käyttää 24/7. Tilanteet voi muuttua yllättäenkin ja voit olla itse yhtäkkiä samassa tilanteessa. Täytyy olla inhimillisyyttä hommassa. Me halutaan pitää osaavat ihmiset talossa. No, tärkein asia on puhuminen työnantajan kanssa ja olla avoin molempiin suuntiin. Ratkaisuja aina löytyy ja se on jokaisen kohdalta aina mietittävä erikseen, miten se asia toimii. Meillä puhuminen on aina ollut helppoa, kun mä tiedän, että mun esimies kuuntelee mua ja ottaa viestin vastaan. Homma toimii ja tiedän, että mun työpannosta arvostetaan.